No niin, nyt meillä on nauhoitus päällä, eli tervetuloa tänne Suomen ammattiastrologien YouTube-kanavan pariin. Meitä on täällä tänään minä Saila Kokkonen ja Liisa Viik, jotka ollaan lähdetty keskeisten hienojen astrologisten aikojen keskellä tätä kanavaa elävöittämään. Mitäs meillä on Liisa meneillään? Saatko jotenkin tiivistettyä, mitä ihme vaiheita me oikein nytten eletään läpi? Moikka vaan munkin puolesta. Joo, nythän meillä on aika, voisi melkein sanoa, että aika hurja kuukausi ollut, että tämä koko maaliskuu ollut aika sellainen astrologisesti tapahtumarikas ja voimakas. Ja nyt sitten huipentuu vielä oikein, että me eletään pimennyskautta, ollaan kahden pimennyksen välimaastossa ja tämä viikko nyt sitten päätetään vielä seuraavaan, eli auringon pimennykseen ja uuteen kuuhun. Ja sitten Oinaan aikakin alkoi tuossa ja sitä voisi, se on myös ehkä yksi syy, miksi me aloitettiin tämä just nyt, että Oinas aloittaa astrologisella kartalla aina uuden kierroksen ja kalat päättää ja Oinas aloittaa, niin tästä lähti nyt sitten myöskin niin kuin astrologinen uusi vuosi liikkeelle. Ainakin tällaista. Joo, ja tällä hetkellä tapahtuu ihan hirveän paljon nimenomaan siellä trooppisen kalatmerkin ja Oinaan niin kuin siinä välimaastossa, mitkä on just niin kuin sanot sitä vanhan päättymistä ja uuden aloitusta, mutta paljon tapahtuu etenkin sellaista eteen taakse eteen tyyppistä liikettä esimerkiksi niiden perääntymisten muodossa. Eli se, että meillä on sekä Merkuriuksen ja Venuksen perääntyminen yhtymässä keskenään, voimistaa oikein sitä, että mitä ne kummatkin symboloi, ja siitä kohta tässä myös lisää, mutta että ne eivät ole ainoita, että siellä tapahtuu samalla alueella hirveästi kaikkea muutakin, josta sitten päästään siihen kokonaiskuvaan, että mitä ihmettä oikein eri yksityiskohtia ja lyhyempiä tapahtumaketjuja, jotka sitten vahvistaa sitä kokonaisuutta siinä. Mutta pohditaanko vaikka alkuun vähän sitä Merkuriuksen ja Venuksen perääntymistä? Mitä sulla, Liisa, siitä tulee ensimmäiseksi mieleen? Nehän on aina vähän sellaisia, kun joku planeetta perääntyy, niin se muuttuu se energia ja siinä on sellainen kutsu pohtia juuri sen planeetan niitä teemoja ja asioita erityisesti. Eli usein ajatellaan, että voi ei, että nyt tulee niin kuin joku semmoinen kaos tai että mikään ei toimi. No se voi tietenkin olla semmoinen seuraus, mutta se johtuu ehkä siitä, että ei ole itse niin kuin ehkä samalla asenteella tai samalla linjalla sen planeettaenergian kanssa, mikä just on meneillään, niin siellähän lähti nyt ensimmäisenä perääntymään Venus, että jos me aloitetaan siitä, eli rakkauden arvojen talouteenkin liittyy paljon Venus, ja Venushan perääntyy aika harvoin, ettei joka vuosi, ja Venus on henkilökohtainen planeetta, liittyy hyvin paljon meidän ihmissuhteisiin, rakkauteen, niin se on senkin takia niin tosi tärkeä aika aina ottaa ihan tosissaan, silloin kun Venus perääntyy. Joo. Koska se nyt oli 2.3. lähti ja eletään parhaillaan ja vielä sitten huhtikuun puolelle on tämä virallinen perääntymisaika. Nythän Venus oli auringon kanssa yhtymässä just viikonloppuna 22. päivä, vai eipä kun 23.3. Ja siinä voisi niin kuin ajatella, että oli Venuksen tämmöinen uudelleen syntymä. Eli nimenomaan sitä, että oma arvomaailma, kaikki mikä liittyy Venukseen, niin lähti niin kuin uudelle kierrokselle. Joo. Ja toi on hirveän hyvä, just mietin siitä perääntyvän liikkeen symboliikasta, mitä sanoit, että se tuo esille nimenomaan sitä pohdintaa, että mikä se oma suhde siihen on, että jos perääntyvän liikkeeseen liitetään myös se, että se energia kääntyy sisäänpäin,
niin siinä missä Venus liittyy meidän ihmissuhteisiin, niin samoin se liittyy myöskin suhteeseen omaan itseen, mikä on hirveän keskeinen mun mielestä tässä ajoissa, koska sitähän meidän ihmissuhteet myös meille peilaa, että kuka minä olen, mikä minun suhde minuun on ja mitä minä tarvitsen nimenomaan on myöskin toki ihmissuhteissa keskeinen kysymys, ja siinä tarvitsisi olla suht selvät sävelet itsellä ennen kuin voi kuvitella, että muu maailma pystyy siinä sitten niihin tarpeisiin ja toiveisiin vastaamaan. Jos on omaa sisäistä ristiriitaa näiden asioiden tai teemojen parissa, niin sekin voi olla nimenomaan sellainen, joka sitten puskee tänä aikana pintaan ja sit saattaa näyttäytyä ulkoisesti sillä, että se asia kulminoituu jossain ihmissuhteissa nimenomaisesti. Mutta vielä jos me lisätään siihen just se samanaikainen perääntyminen Merkuriuksen kanssa, joka alkoi tuossa maaliskuun puolivälissä ja kestää vielä sinne noin 7.4. saakka, niin sitten taas Merkuriushan on tämä jumalten sanansaattaja ja viestintuoja, ja Merkuriukseen liittyy myöskin sopimukset. Eli tämä on hyvin keskeistä aikaa, jos nämä Merkuriuksen ja Venuksen perääntymiset yhdistyy, niin uudelleen arvioida sitä, että mitä sopimuksia mulla on. Oli ne nyt kirjallisia, virallisia vai ei, vai yleensähän kyseessä nimenomaan ne sanattomat sopimukset ihmisten välillä, mitä odotetaan toisilta ja mitä sitten tapahtuu, jos tulee tavallaan ehkä yhteen törmäyksiä siinä, että hetkonen, että nyt tämä ei mennytkään mun odotusten mukaisesti, mutta tiesinkö minä itse, tieskö muutkaan, että mitä ne odotukset sitten nimenomaisesti on, ja sitten optimaalisesti tämä perääntymisaika sitten auttaa nimenomaan sen selventämisessä, että koska se Merkurius liittyy siihen tietoiseen mieleen ja loogiseen mieleen, niin se, että selvennetään itselle ja muille se, että mitä minä tarvitsen ja haluan ja minkälaisissa yhteyksissä haluan olla mukana. Joo, siis tosi hyvä pointti, koska tämä on nimenomaan niin kuin erittäin hyvä aika siihen omaan itsetutkiskeluun, eikä aina siihen, että mitä muut tekee, vaan todellakin minä itse. Ja useinhan sitten vielä sanotaan sitä, että nämä perääntyvät jaksot saattaa tuoda niin kuin vanhoja asioita esiin, vanhoja ihmissuhteita, vanhoja sopimuksia, kaikkeen taas mikä liittyy niin kuin Merkuriuksen ja Venuksen alaisuuteen. Ja siinä on myös niin kuin mahdollisuus sitten ehkä tarkistella ja katsoa uudestaan, että onko mä edelleenkin tätä mieltä. Ja just sellainen tietynlainen niin kuin rauhoittuminen siinä, ettei välttämättä lähde niin kuin suin päin kaikkea uutta, vaan pohtii kunnolla, että missä mennään ja mitä kaikkea on tullut tehtyä. Venuksen syklihän on 8 vuotta silleen isossa kokonaisuudessa, niin tässä voi olla esimerkiksi niin kuin 8 vuoden takaisia juttuja, koska silloin Venus on viimeksi perääntynyt tässä niin kuin samassa kohdassa, että oinaan alkupuolella ja kalojen lopussa. Ihan vaan semmoinen pikku huomio, otetaanko me karttaa ollenkaan tähän näkyviin? Joo, otetaan ihmeessä nyt, kun ollaan päästy tähän. Otetaanko toi uuden kuun ja pimennyksen kartta? Olisiko se? Otetaan vaan, koska ne on kuitenkin niin lähellä nyt, niin kaikki nämä tekijät on siellä kuvassa mukana ja Joo. siinä asemassa, mistä puhutaan, vaikka nyt onkin, niin pikkasen vielä ennen tätä H-hetkeä niin sanotusti. Eli meillä on tosiaan, jatketaan vaikka vielä näistä perääntymistä, jos meillä jäi kesken, mutta meillä on tosiaan lauantaina tulossa tämä Oinaan uusi kuu ja auringon pimennys samalla. Joo, ja tässä nähdään tosiaan tämä, mistä lähdettiin liikkeelle kertomalla, että kalojen ja oinaan alueella ja etenkin siellä kalojen lopussa oinaan alussa tapahtuu todella paljon tällä hetkellä, niin siellähän on melko tiivistä tuolla ja siellä nähdään juuri nämä Merkurius ja Venus perääntyvinä siinä myöskin. Joo.
Ja ehkä semmoinen niin kuin tietynlainen kärsivällisyys voisi olla nyt tosi hyvä juttu, koska Joo. varsinkin kun ollaan Oinaan merkkiin kovasti menossa ja sitten siellä on juuri se Venus Oinaan merkissä vielä, niin että tai itse asiassa onko se nyt Merkurius, kun on sillä puolella tällä hetkellä. Ainakin tässä uuden kuun kartalla Joo, kyllä, että siinähän ne suhaa. joo, siinähän ne suhaa, niin siinä Oinaan merkissä aina on hyvä olla vähän sellaista malttia, ettei liian suurella innostuksella ja kärsimättömyydellä tee kaikkia päätöksiä, että se ehkä voisi olla semmoinen, mikä on aina hyvä muistaa. Ja ottaa sen perääntymisajan semmoisena vähän niin kuin lahjana, että ei vitsi, mä saan palata näihin asioihin, mä saan miettiä näitä uudestaan ja niin kuin luoda just sitä niin kuin parempaa, sopivampaa toimintaa niiden Joo. kummankin planeetan alaisuudessa, että perääntymäaika on niin kuin hyvä asia. Se ei ole ollenkaan mikään semmoinen, että voi ei, nyt se taas tulee sieltä. Ja kaikki eksät ja muut kolkuttelee. No jos ne kolkuttelee, siinä on silloin ehkä joku syy, ehkä joku on kesken, ehkä pitäisi vielä vähän jutella jotakin asioita eteenpäin. Se on aivan just niin, ja tämä perääntyvä liike on kuitenkin osa luonnollisia syklejä. Eli se, että jos tuntuu olo hirveän kärsimättömältä eikä nyt jaksaisi yhtään mitään vanhaa, niin sittenhän se kertoo vaan siitä, että on jotenkin hirveän voimakkaasti sen lineaarisen ajan pauloissa, että olettaa jotenkin, että asioiden pitäisi aina vaan kasvaa ja mennä eteenpäin, mikä ei ole se, miten luonto toimii tai miten tosiaan nämä ajan syklit toimii. Että tämä on ihan tosiaan osa luonnollista sykliä ja luonnollista elämän kulkua, että välillä höllennetään ja katsotaan taaksepäin. Ja sitähän mietittiin tosiaan myöskin just tähän Liisan viittaamaan malttiin, että tällä hetkellä kun vihdoin kuukausi sitten saatiin pitkään perääntyneen Marsin kääntyminen eteenpäin, niin tavallaan se toi semmoisen ihanan toiminnan purskeen, että jos tuntuu, että vuodenvaihteen tienoilla monta kuukautta sinne tänne on ollut tosi vaikea edetä missään, niin sitten kun Mars vihdoin etenee, niin tulee semmoinen, että jes, nyt vihdoin asiat menee eteenpäin, mutta sitten taas toisaalta, koska Venus ja Merkurius kääntyivät perääntyviksi, niin sitten siinä on vähän semmoista varovaisuutta, että kannattaa ainakin niin kuin harkita hyvin perusteellisesti se, että mihin sitä toimintaa suuntaa. Ja siinä saattaa olla sellaista sisäistä ristiriitaa, kun meillä on Mars 4:ssä Kiironiin aika tarkasti tällä hetkellä, ja sitten taas Kiiron saattaa osoittaa jotain sellaista haavakohtaa, vaikkakin se myöskin avaa aina sen mahdollisuuden siihen eheytymiseen, niin tämä neliökuvio liittyy yleensä jonkunnäköiseen sisäiseen ristiriitaan, niin saattaa olla sellaista painetta nyt mennä ja nopeasti vaan tehdä jotain, ja koska se liike on vielä perääntyvä Venuksella ja Merkuriuksella, niin olisi kuitenkin parempi ehkä höllentää sen perääntymisliikkeen loppuun ennen kuin tehdään sit niitä lopullisia päätöksiä. Et tällä hetkellä saadaan ehkä koko ajan lisää tietoa ja tiedon kerroksia siitä, totuuden kerroksia, että mitäs kaikkea eri tilanteisiin mahtaa liittyäkään ja eri näkökulmiin, niin tavallaan ollaan vielä just siinä Merkuriuksen tiedon keruussa, että ehkä kannattaa, etenkin jos tuntuu, että elämän paine on viemässä semmoisiin tavallaan lopullisiin päätöksiin tai vaatimassa semmoisia lopullisia tai kauaskantoisia päätöksiä, niin kannattaa niiden suhteen olla aika harkitsevaisella kannalla varmistaakseen, että sitten kun päästään tonne kunnolla huhtikuuhun ja perääntyvistä energioista eteenpäin, että ollaan vielä oikeasti sitä mieltä, mitä tällä hetkellä ollaan siitä, että mikä se toiminnan suunta on. Kyllä. Ja jotenkin tämä tuntuu, että tämä uusi kuu tässä nyt on oikein semmoinen iso uusi, melkein semmoinen restart-nappula, että tästä kyllä lähtee nyt liikkeelle jotain isoa, minä väitän. Ja varmaan niin kuin ihan maailmanlaajuisesti ja sitten jokaiselle ihmiselle niin kuin omassa elämässä. Ja tässä just on ollut tämä perääntyvyyden
lahja ja tämä alkuvuodenkin ehkä semmoinen vähän tahmea energia, mitä on ollut koko niin kuin, tai meno tämä koko tammi-helmikuu ollut vähän semmoista, että mitä ihmettä. Ja nyt sitten lähtee oikein kunnolla, niin siinä on just se semmoinen ristiriita, että saattaa tulla kauhea kiire. Ja tavallaan se on jopa suotavaa, mutta sitten niin kuin just nämä perääntyvyydet tässä vähän vielä himmailee sitä, että hioo kunnolla ne, ettei, että jos tekee lopullisia ratkaisuja, niin ainakin kokee olevansa hyvin niin kuin varma siitä, mitä tekee, että sillä voi olla pitkät seuraukset, koska nyt kun Joo, meillä on tämä pimennyskausi tässä menossa samaan aikaan ja pimennyskausi nimenomaan kalojen oinaan tässä, eli siinä korostuu se, että vanhaa siivotaan ja luodaan uutta. Että tämä on kyllä varmaan ehkä enemmän kuin nyt vähän aikaankin semmoinen aika, että ihan oikeasti päättyy asioita, mm, mahdollisesti lopullisesti. Et nyt on ihan todella tehdään, ja tämä voi olla karmallisia asioita myös, että on tosi hyvä aika niin kuin nyt siihen, että mitä otetaan mukaan sinne uudelle kierrokselle nyt sitten, missä ikinä se sitten onkaan vahvimmillaan omassa elämässä. Ja totta kai, jos itsellä on tärkeitä tekijöitä nimenomaan kalojen lopussa, oinaan alussa, niin sitä suuremmalla syyllä tämä on tosi niin kuin merkittävä aika ja vuosi, joo, sanoisin. joo. Ja siitähän puhuttiin vähän etukäteen myöskin, että et sellainen tietynlainen näkeminen ja kuplien puhkominen liittyy voimakkaasti tähän aikaan myös, tai että on potentiaaleja sekä illuusioille että niiden puhkomiselle, mutta vaaditaan semmoista aika niin kuin kompleksistakin näkökykyä just semmoisten totuttujen, hirveän mustavalkoisten totuuksien taakse, että tämä on paha ja tuo on hyvää ja näin poispäin, että se niinku todellinen totuus siellä taustalla on aina jotain kompleksisempaa ja hienovaraisempaa, että sit mun mielestä meitä kutsutaan tässä kyllä ehdottomasti siihen myös, että pitää jotenkin olla valmis suomaan se, että ei ole ehkä sellaista mustavalkoista oikein väärin määritelmää, tai jos sellaiseen yrittää niin kuin tarrautua vielä kiinni, niin se tulee jollain lailla kostautumaan tai blokkaamaan sitä edistymistä jollain lailla, että siinä nivotaan niitä yhteyksiä uuden ja vanhan välille, mutta just siinä, että kun mennään uuteen, niin täytyy välttää ehkä myös semmoista illuusioa siitä, ettäkö pystyisi tosta noin vaan jättää aivan kaiken taakseen. Et Mm. kuitenkin ainahan me ihmisinä, ihmiskuntana rakennetaan jonkun entisen päälle. Et eihän kukaan saa ikinä aivan täydellistä resettiä. Et se uuden alun semmoinen raikas tunne on aivan ihana, mutta sanoisin, että sen mahdollistaa se, että on se tarkkanäköisyys siihen, että mitä siinä menneessä on ollut, ja nimenomaan niin kuin sanoit Liisa, että mitä sieltä halutaan tuoda mukaan, mutta et ei myöskään mitenkään ihan silleen pää puskissa jatketa eteenpäin, että no ei millään menneellä nyt ole mitään väliä, koska minä nyt manifestoin vaan jotain uutta, että sillä on se vissi painoarvonsa ja merkityksensä, ja sitä mun mielestä korostaa muun muassa toi Saturnuksen läsnäolo kuitenkin yhtymässä Yläsolmuun ja Neptunuksen ja Venuksenkin just no, tässä uuden kuun kartalla ja Kyllä. paljon moniin muihinkin tekijöihin tuossa Kyllä, viime että aikoina. siinä on just se Saturnus ja sitten siinä on samalla Marsilta, Uranukselta, Saturnukselta sinne Yläsolmulle tuommoinen mahtava pikku kolmio. Uranus siellä Ja, oikein myös niin kuin tuo sitä uutta, ravistelee, antaa tavallaan väylän, että hei nyt tässä voidaan niin kuin lähteä tekemään jotain uudenlaista toimintaa. Sitten siellä on myös Plutolta kiva sekstiili tuonne nimenomaan Merkuriukselle. Eli mm, siinäkin voi olla just se, että kun Pluto tuo myös sitä, se tuo voimaa, mutta se tuo sitä varjoa siihen, että
että näe sieltä sitten se totuus, mikä pitää nähdä tässä kohtaa, kun Neptunus varsinkin on hyvin vielä niin kuin aktiivinen tässä ja mukana sekä Venuksen että Merkuriuksen kummankin kanssa tuossa, niin siinä niin kuin korostuu se just se, että uskooko sokeena siihen omaan asiaansa vai tuleeko siinä semmoinen idealistinen vivahde siihen, että Neptunuksen kanssa on aina ihan mielenkiintoinen se, että kenen totuus ja minkälainen järkytys voi mahdollisesti tulla, jos ei halua nähdä sitten, että jos nämä ajaa vaan niin kuin sokeena sitä hevosta silleen, että joo, nyt lähtee tämä mun juttu tässä hienosti eteenpäin. Että tässä on kyllä kuitenkin semmoinen, että ootko varma, tarkista asiat ja ootko rehellinen. Että Mm. Joo. Ja just se, että se ensisijainen rehellisyys täytyy olla itselle, että jos ei oikeasti näe, niin ei kykene myöskään tietenkään siihen, mutta et Neptunukseen, kuten ylipäätään kalat energiaan, liittyy aina se paradoksaalisuus, että kaikki tai ei mitään, mutta silti kaikki ja kaiken yhteys, että meillä on se mahdollisuus siihen oikeasti tavallaan hienovaraiseen perfektionistiseen unelmaan ja ideaalitodellisuuteen, mutta sitten riippuu näkövinkkelistä, että todetaanko, että se on semmoinen eteenpäin vievä, inspiroiva voima vai onko se sitten illuusio, jolla ei oikeasti ole sitä perustaa. Ja sehän saattaa kääntyä riippuen siitä, että miten tilanteet etenee, niin saattaa kääntyä kummaksi vaan. Sekin niin kun, tietyssä mielessä kuitenkin vaikka Merkuriuksenkin pyrkimys on siihen objektiivisuuteen, niin tässä ajassa on aika voimakas subjektiivinen leima kuitenkin, että ollaan nimenomaan paradoksien kanssa tekemisissä, että riippuu keneltä kysyy, että riippuu mistä se roikkuu ja näin poispäin. Se on aika kiinnostava. Liisa, sulla oli hyvin kiinnostavia havaintoja myös siitä sarossyklistä, mihin tämä tämänhetkinen pimennys Joo, sitten liittyy. eli tosiaan tämä lauantain pimennys, ja nämä pimennyksethän aina tapahtuu niin kuin, ää, samassa, tai tässä on tämmöinen syklisyys, joka on niin kuin tosi pitkä, eli jokainen pimennys, on se sitten auringon tai kuun pimennys, niin kuuluu niin kuin omaan sykliinsä, ja se oma sykli toistuu aina noin 18 vuoden välein, koska nämä pimennykset tapahtuu aina lähellä kuunsolmuakselin liikettä, eli noin 8, tai korkeintaan 18 asteen niin kuin etäisyydellä tai siinä sisällä. Ja tämä nytten tämän viikon pimennys niin on Saros-sarjassa numero 149. Ja tätä numeroa ei sinänsä tarvitse nyt muistaa ja ihmetellä, mutta jos se sattuu olemaan niin kuin se oma sarossykli, eli silloin kun on syntynyt tänne maailmaan, niin jos tämä on ollut se pimennys, joka on ollut lähinnä sitä omaa syntymäpäivää, niin silloin se on niin kuin vielä merkityksellisempi. Ja tosiaan, kun tässä on tämä 18 vuoden syklisyys, niin tämä sama Saros 149 on ollut viimeksi niin 2007, sitten 89 ja sitten 71. Eli jos vaikka tässä sattuu oma syntymävuosi, niin silloin saattaa olla, että kannattaa olla vähän enemmän korvat höröllä, että mitäs nyt oikein tapahtuu ja mitä on omassa elämässä näinä vuosina tapahtunut. Ja se, mikä on mielenkiintoista, kun nämä on tosiaan 1000 vuoden syklejä kokonaisuudessa, että tämä meidän lauantain pimennys, niin saman sarjan pimennys on lähtenyt liikkeelle niin ensimmäisen kerran 1664. Eli tämä pimennys, jonka kartta meillä tässä nyt on, ja samalla se on uusi kuu, koska auringon pimennys tapahtuu aina uuden kuun aikaan, niin tämä niinku kantaa tätä 1664 alkaneen pimennyksen energiaa jollain tavalla. Ja musta oli aika niinku hauska se, että kun katsoi tätä ihan ensimmäisen tämän saroksen pimennystä, niin siellä on ollut Venuksen ja Merkuriuksen yhtymä. Ja se on ollut niin kuin Marsin ja Pluton keskipisteellä ja ne on yhdessä muodostanut tämmöisen pienen kolmion. Ja jos me katsotaan tätä
karttaa, niin täällähän on nimenomaan pimennyksen tähtinä ää, Venus ja Merkurius. Ja nyt vielä perääntyvässä liikkeessä, että aika hauska tällainen, että se sama on siellä erityisesti nyt. En nyt ole näitä kaikkia 18 vuoden välein tätä Saros 149 niin kuin penkonut, että onko ne aina siellä, että onko tässä joku tämmöinen juttu, että se, mutta että nyt on ainakin, eli tässä on ehkä vielä voimakkaammin jotenkin se alkuenergia mukana, jossa on ollut nimenomaan Venus, Merkurius, Mars ja Pluto tärkeitä tekijöitä. Ja siitä on sanottu semmoista, että tämä on niin kuin aika fyysinen sarossyklisarja, johon liittyy suuret, nopeat fyysiset tapahtumat ja aktiivisuus. Ja sen takia olisi hyvä olla huolellinen, että kun on hyvin tämmöinen niin kuin fyysinen siinä mielessä, että siinä on Mars, Pluto ja juuri nämä Venus ja Merkurius yhtymässä. Joo, toi on kyllä tosi osuvaa just siihen, mihin viitattiin aiemmin, että Marsin ja Kiiranin neliö täällä myöskin niin kuin haastaa Mm-hmm. siihen potentiaaliseen sisäiseen ristiriitaan, että toimiako vaiko eikö ja mihin nimenomaan kanavoida se toimintansa, että astrologian perusperiaatteitahan on se, että kaikki arkkityypit, jotka tiettyyn ajankuvaan liittyy, niin tulevat kyllä ja pyrkivät jollain lailla etsimään väylää ja manifestoitumaan, mutta sitten meillä jokaisella tietysti omassa elämässä on se toivottavasti tietoinen eikä tiedostamaton valinta siitä, että miten me halutaan itse niitä hyödyntää, että päästäisiin enemmänkin semmoisiin oman elämän ja omien tavoitteiden kannalta positiivisiin ilmenemismuotoihin. Että siinäkin toki niin kuin astrologian voima auttaa nimenomaan tekemään näitä asioita tietoisiksi, jotta ollaan paremmin varustauduttu sitä varten, että pystytään tekemään niitä positiivisia ja nimenomaan just tietoisia valintoja. Ja sitten kun tässä on vielä se, että kun tämä on niin kuin nimenomaan auringon pimennys ja pimennyskaudella ja uusi kuukin on jo itsessään hyvin tämmöinen energinen aloitus vielä Oinaan merkissä, niin tässä on jotenkin semmoinen niin kuin moninkertainen voima ja sellainen myöskin yllätysmomentti, niin kuin nämä pimennyskausista usein ennen vanhanhan niitä on pelätty ja niitä on kovasti ihmetelty, koska on jo osa ihmisistä on ehkä niin kuin tavallaan tuntenutkin sen, että nyt on jotain merkityksellistä tai jännää liikkeellä, koska on jotenkin niin sellainen erilainen aika. Niin, mutta että hyvin voimakkaaksi tätä kyllä voisi niin kuin sanoa, että vaikka ei olekaan nyt täydellinen auringon pimennys, mutta kuitenkin se tekee siitä uuden kuun alkuenergiasta vieläkin vahvemman, koska siinä on se auringon pimennys mukana. Joo, ja sitten sehän on semmoinen hirveän ihana voimaannuttava mahdollisuus pimennyksissä, että niitä voi hyödyntää nimenomaan semmoisiin ehkä drastisiinkin muutoksiin tai hypähdyksiin niin sanotusti aikajanalta toiselle kohti sitä omaa merkitystään, tarkoitustaan tässä elämässä. Ja se symboliikkahan tulee nimenomaan siitä, että pimennykset, niin kuin Liisa sanoi, niin tapahtuu lähellä sitä kuun solmulinjaa, jotka viittaa siihen, että mikä on se kasvusuunta. Ja tietysti tässä kohtaa hyvin voimakkaasti yksilöiden elämien tapahtumat kytkeytyy yhteyteen siihen kollektiivin kasvusuuntaan, kun kerran on niin paljon nimenomaan, tai niin kuin nähdään maailman näyttämölläkin, että miten suuria asioita tässä tapahtuu, mutta että siinä ihan omilla yksilöllisillä valinnoillakin on suuri merkitys siinä kokonaisuudessa, että miten pystyy omassa elämässä linjaamaan itseään sitä suuntaa kohti, minne itse pystyy optimaalisesti kasvamaan ja haluaa kasvaa. Siinä on niin hyvä muistaa, että me ollaan, että tämä on Oinaassa nyt että tämä uusi kuu, mutta tämä kollektiivinen kuusolmulinjahan on siirtynyt jo Kaloihin. Ja sen takia tämä onkin niin kuin viimeinen auringonpimennys nyt sitten Oinaan merkissä vähän aikaan, että sitten tulee se taas tosi pitkä aika, koska nyt me seuraavaksi mennään jo tätä kalat neitsyt akselia
näissä pimennyksissä. Että tässä on jotenkin, musta tässä on hirveän voimakkaasti nyt tämä niin kuin joku niin kuin vanhan loppu, uuden alku, hirveän Joo. monessa mielessä ja jotenkin niin kuin voimakkaammin kuin yleensä tähän aikaan vuodesta. Tässä on tosi tämä, niin kuin, koen tätä nyt, mutta ei voi mitään. Että johonkin uuteen me tässä kyllä nyt astutaan ja johtotähtenä siinä on kuitenkin yläsolmu kaloissa, että sitä kautta niin kuin myös hyvin tämmöinen kaunis energia parhaimmillaan. Joo. Ja senkin takia tämä Venuksen ja Merkuriuksen perääntymiskauden fiksu kohtaaminen ja hyödyntäminen on niin kuin tosi tärkeä, koska siinä on aina riskinsä sitten semmoisen kaiken näköiseen sähläämiseen ja ylilyönteihin ja nopeisiin ratkaisuihin, jotka ei ihan ollut vielä kypsiä. Ja kun ihmissuhteteemat ja kommunikaatio on niin tärkeässä roolissa näiden planeettojen kohdalla, niin siinä on aina, kun ihmiset keskenänsä toimii ja on, niin siinä on aina sitten myös se, että mitä siitä tulee. Joo. Ja sitten meillä myöskin, jos katsotaan tämän pimennyksen saavista symbolia tai saavisia symboleja, jotka johtaa myöskin sitä pimennystä kohti, eli sitten taas saaviset symbolit liittyy sellaisiin tavallaan kielikuviin ja mielikuviin, joita Elsie Wheeler kanavoi 1900-luvun alkupuoliskolla Mark Edmund Jonesille, joka kirjasi ne muistiin, eli jokaisella eläinradan asteella on oma sellainen tietty mielikuvansa, joka kuvastaa sen asteen energiaa, ja sitten useasti voidaan katsoa tavallaan, että mistä ollaan tulossa, niin sitä kuvastaa se kyseisen asteen sitä edeltävä symboli, sit missä olemme, niin nimenomaan se sen hetkinen aste, ja sitten siitä vielä, mihin olemme menossa, niin tulee sitten se tulevan kuva, eli tässä tämä tarinalinja, joka aktivoituu tuossa auringon pimennyksessä, niin korostaa nimenomaan sitä oman arvostelu- ja erottelukyvyn kehittämistä. Eli niistä se ensimmäinen, mistä ollaan tulossa, se on nimeltään kristallipallon katselija, eli voidaan nähdä sen esimerkiksi viittaavan siihen, että miten kyetään omaa mieltä keskittää ja nähdä ja tulkita myöskin sitä, mitä nähdään. Ja sitten taas se symboli sille, että missä ollaan tällä hetkellä, niin on opettaja antaa uusia symbolisia muotoja perinteisille kuville. Eli nimenomaan taas ollaan siinä, mistä on puhuttu, että menneestä tullaan, uuteen mennään, mutta just se, että miten ymmärretään se, mistä ollaan tultu ja mihin ollaan menossa ja miten kyetään tulkitsemaan sitä tavalla toivottavasti, joka mahdollistaa sen positiivisen kehityksen ja siitä vielä sitten se kolmas saavinen symboli, mihin ollaan menossa, niin se on sitten kansakunnan hallitsija. Eli senkin voi näin niin kuin Oinaassa kun ollaan, niin ymmärtää siihen, että miten ollaan jokainen oma sisäinen hallitsijamme, oma sisäinen toimitusjohtajamme omassa elämässä ja ilmennetään sitä omaa johtajuutta, omaa omistajuutta omista ratkaisuista, teoista, tekemättä jättämisistä, yms, että miten just tämä näkökyvyn kehittäminen mahdollistaa meille sitten sen tietynlaisen johtajuuden, joka sitten nimenomaan vastuuta ottamalla niin mahdollistaa sitten taas sen yksilöllisyyden myös, mikä kuitenkin liittyy hyvin voimakkaasti siihen, että mistä Oinaassa on kyse. Ja sitten tässä just tämä, että mistä nämä niin kuin tuli, niin tuosta Oinaan noista alkuasteista, kun tämä meillä on mielenkiintoinen planeettojen tämmöinen synkronisaatio tässä, että siitä pisteestä, mistä sekä Merkuriuksen että Venuksen perääntyminen lähti, niin siinä samassa kohtaa tapahtuu nyt tämä uusi kuu ja auringon pimennys aivan niin kuin kerta kaikkiaan täysin. Niin on aika mielenkiintoista, että ne kaikki osuu juuri siihen samaan kohtaan, kun siinä voisi olla isompi ero. Ihan hyvin voisi olla isompi ero, mutta nyt on näin, niin sen takia tämä Oinaan 9 astetta on niinku semmoinen aika
merkityksellinen kohta tässä, ja se kannattaa ehkä omaltakin kartalta kurkata, että mitä siinä on, mikä huone, mikä, ja onko siinä jotain planeettoja just siinä kohtaa, niin on niin kuin tärkeä kohta, että siitä tämä niin kuin nyt lähtee jotenkin tämä koko homma. Ja sittenhän tämä on vielä sekin, että kaikki mitä nyt tapahtuu tässä Oinaan alkupuolella, kalojen loppupuolella, niin tässä samalla niin kuin raivataan, tehdään tilaa ja niin kuin luodaan niin kuin sitä kulkua sille meidän seuraavalle tapahtumalle, joka tapahtuu nyt aivan heti tämän uuden kuun jälkeen. Eli Joo. sekä Merkuriuksen että Venuksen perääntyminen ja sitten tämä auringon pimennys niin edeltää sitä, että Neptunus-planeetta on siirtymässä uuteen merkkienergiaan, Oinaan merkkiin. Ja tämä on kyllä niin kuin ihan yhtä iso juttu kuin Pluton siirtyminen Vesimieheen, koska puhutaan planeetasta, joka hyvin hitaasti etenee. Ja tämä on Neptunukselle aivan uusi sykli, aloitus sen jälkeen, kun Neptunus on niin kuin löytynyt. Eli Neptunus löydettiin 1800-luvun loppupuolella, niin tämä on niin kuin vasta toinen kerta, kun sen jälkeen mennään niin kuin Oinaan merkkiin. Ja tavallaan tämä uusi ympyrä niin kuin uudestaan, että ei ole kovin montaa kertaa vielä sitten mennyt, ja voisi niin kuin ehkä ajatella just sitä, että kun planeetta on löydetty, niin silloin se on niin kuin varsinaisesti tullut tietoisuuteen kunnolla. Että onhan Neptunus nyt ollut olemassa ennen sitäkin, mutta niin kuin löytymisen jälkeen toinen kerta, kun Neptunus menee nyt sitten Oinaan merkkiin. Ja se tapahtuu nyt, tällä viikolla. Joo, tässä on ihan uskomaton jotenkin sellainen rotla asioita, jotka tapahtuu peräjälkeen, ja just toi, mitä mainitsit siitä, että miten historiallisesti merkittävä se Neptunuksen siirtyminen on siinä, että Neptunus tosiaan edustaa niitä kollektiivisia ideaaleja, unelmia, tavoitteita, myöskin illuusioita ja mihin ylipäätään ihmiskunta uskoo, miten uskoo. Ja siinä kun tullaan sieltä kaloista, niin puhutaan hyvin semmoisesta, tietysti Neptunus on kotonaan kaloissa, eli se on oikein semmoinen immersiivinen, rajaton, kollektiivinen usko johonkin, kun sitten taas Oinaassa on nimenomaan se yksilön idealismi ja se minä itse ja minä ensin ja minä omien ideaalien puolesta, niin siinä saadaan hyvin sellainen erilainen energia jotenkin käsiin, ja sitten se itsessään antaa toki tai avaa mahdollisuuksia hyvin monenlaiselle, eli toki hirveän positiivinen mahdollisuus se, että jos se yksilön oma usko, omat ideaalit ja niiden puolesta toimiminen voimistuu tässä ajassa, mutta sitten toki Oinaaseen ja Marsiin liittyy myöskin sotaisuus, aggressiot, eli tietysti halutaan välttää, ettäkö tiedostamattomasti etenkään lähdettäisiin edistää sellaista energiaa, missä tämä sitten purkautuisi hallitsemattomasti tai vyöryen toisten niskaan etenkään tietenkään väkivaltaisesti, että maailmalla toki nähdään valitettavasti myös siitä viitteitä ja potentiaaleja, mutta et jälleen kerran palauttaen yksilön omiin valintoihin, niin niillä on hyvin suuri merkitys sillä, että mitä kaikkea siellä kollektiivissa oikeasti velloo. Kyllä. Ja sitten tosiaan Oinaille ihan tälle yksilötasolla voi olla myös aika mielenkiintoista, että Oinas, kun se on, toi Neptunusenergia on niin erilainen siihen Oinaan perus Mars-energiaan, niin se voi olla aluksi jopa niin kuin vähän hämmentävää, että mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu, Mm. että tulee tällainen Neptunus sinne Oinaan energioihin. Mutta joo, mä pikkusen katoin sitä, että koska se tosiaan viimeksi oli siellä Oinaassa, että ainahan historia näyttää pikkusen sitä, toki tämä on nyt vain yksi tekijä, mutta kuitenkin, niin mitä silloin viimeksi on niin kuin tapahtunut, kun Neptunus on ollut Oinaassa, niin jokainen voisi tietenkin itsekin miettiä, koska se on ollut 1861–1875 viimeksi. Ja sehän on ollut sellaista aika nationalismin aikaa, mikä kanssa tavallaan sopii just siihen, että ensin on 14 vuotta kaloissa niitä ideaaleja kypsytelty ja haaveiltu ja
sitten kun mennään Oinaan puolelle, niin sitten lähtee niin kuin ehkä voimallisemmin se käytäntöönpano. Ja siinähän on ollut niin kuin esimerkiksi Amerikan presidenttinä Abraham Lincoln juuri tuohon alkuun. Ja hän esimerkiksi yhdisti maan, vaikka siinä oli sisällissota. Ja Abraham Lincolnhan oli tosi niin kuin tämän orjuuden lopetuksen puolesta puhuja ja tekijä. Ja sitten jos miettii niin ihan vaikka Suomeakin, niin mehän elettiin tsaari Aleksanteri toisen aikaa, ja sehän on ollut Suomen kannalta melkeinpä parasta silloin, koska silloin tsaari Aleksanteri toinen oli myös hyvin semmoinen humaani ja antoi Suomelle esimerkiksi oikeuden omaan kieleen ja kaikkea tällaista, että ihan hyviä asioita. Hän myös muuten tuon maaorjuuden lakkautti myöskin, että se orjuuskysymys oli niin kuin sielläkin sanottiin vapauttajat saariksi. Sitten on ollut Napoleon kolmosta, paljon maiden yhdistymistä, Saksa yhdistyi, Italia yhdistyi silloin, että myös aika tämmöisiä, vaikka oli sotia paljon, mutta niin aika tällaista niin kuin just filosofisesti ihan positiivisia juttuja ollut 1800-luvun loppupuolella tuohon aikaan. Ja sitä voi nyt jokainen itse tutkia sitten, jos haluaa miettiä, että mitäs kaikkea siellä on ollut. Ja nyt pitää muistaa, että meillähän on myös sitten Pluto siirtynyt vesimiehen samaan aikaan, mikä saattaa vielä voimistaa sellaista tietynlaista mullistavaa aikaa, että jos on jotakin, mitä haluaa lähteä muuttamaan, niin ehkä nyt on aika sopiva aika siihen. Ja sitten nämä planeettamuutokset vielä vaan lisääntyy tästä, kun vuosi etenee, että Oinaan kentälle mahtuu sitten vielä Saturnuskin tuossa toukokuussa tulee, että Joo. sama kohta edelleen. Ja Oinaiden niin tämä alkupuoli on aika merkityksellinen tällä hetkellä. Joo, ja toi on hirveän kiinnostavaa, mitä sanot just tuosta orjuuden lakkauttamisesta, että tietenkään niin kuin nykymaailma näyttää erilaiselta, mutta mun mielestä siinä on hyvin hyödyllinen metafora ajatella, että mikä meitä nykyään orjuuttaa ja mistä me ollaan vapautumassa tai mistä me haluttaisiin vapautua, kun siinä ajassa on etenkin just mainiten toi Pluto-vesimiehessä Uranuksen voimakkaat aspektit, on paljon sellaista vapautumisenergiaa. Tietysti Oinas itsekin haluaa nimenomaan toimia itsenäisesti, että miten me kanavoidaan se energia sellaiseen suuntaan ja miten me hyödynnetään just tämä Merkuriuksen ja Venuksen persoonallisten planeettojen henkilökohtainen energia tässä kohtaa linjataksemme itsemme, että on selvää, että mitkä ne olikaan ne mun arvot, onko ne edelleen tosiaan samat, ja mistä lähtökohdista käsin, mistä ajatuksista, ajatusmaailmoista käsin mä nyt lähden tähän aikaan, ja niin kuin miten mä perustelen itselleni sen, miten toimin, ja sitten vielä just tämä, mihin Liisa viittasit, se, että Saturnus sieltä seuraa perästä, niin se, mitä Merkurius ja Venus nyt on tehnyt, tämä eteen taakse eteen tanssi tässä Kalojen ja Oinaan rajamailla, niin Saturnus ja Neptunus yhtymässä tulee tekemään tämän saman tosiaan tulevina kuukausina. Eli tässä tavallaan just tämä persoonallisten planeettojen energia avaa sen väylän vielä voimakkaammin niille kollektiivisille painavammille energioille sitten, että prosessit ehdottomasti tässä jatkuu, mutta et siihen me ehkä pystytään tai ehditään palaamaan paremmin vielä jossain tulevassa jaksossa, että mitäs Mielenkiintoisia aikoja eletään kaikin puolin, ja koska tässä on tämä pimennysvoima, niin ei myöskään kannata niin kuin ihan kauheasti sillä tavalla alkaa ahdistumaan tai mitään, että on ihan tavallaan normaalia, että nyt on tämmöistä hyvin niin kuin myllertävää, voimakasta aikaa, ja koska nämä perääntyvät tässä on myös, niin toki voi tulla, että osa muutoksista niin kuin tulee, että sulta ei niin kuin kysytä, että se voi tulla ulkopuolelta, voi liittyä ihmissuhteisiin, voi liittyä sopimuksiin, ja ei ole aika niin kuin kuvaavaakin, että jos jotain nyt on tällaista voimakasta tulee omassa elämässä, niin kyllä se on sitä aika karmallista, että jos se juuri nyt tapahtuu, koska
tässä on todella sellaiset ajat, että kukaan ei oikein tiedä, että mitä kaikkea tästä niin kuin nousee ja mikä päättyy ja mikä alkaa. Että mielenkiintoista kyllä. Kyllä, on hieno aika olla elossa ehdottomasti ja ehkä me näihin päätetään tämä meidän nyt ensimmäinen jakso tässä, niin kiitos, että tulit tätä katsomaan ja laita ihmeessä Suomen ammattiastrologit seurantaan, niin katsotaan millaisilla jaksoilla ja teemoilla jatketaan seuraavissa ajankuvissa ja muissa, ja jos herää jotain tiettyjä kiinnostuksen kohteita tai toiveita, että mistä haluaisit kuulla meidän ja jatkossa toki muidenkin meidän jäsenten puhuvan, niin laita ihmeessä kommenttia meille Ja tulemaan. jännittävää viikonloppua ensin ja sitten jännittävää Ehdottomasti. kevättäkin voisi niin kuin toivottaa, että kyllä tässä on hyvin jännät ajat koko loppukevään. Kyllä. Näihin toivotuksiin sanotaan tässä, että kiitos ja toivottavasti nähdään taas. Kiitos. Moikka! Moikka.